Nyt on laitella laiva uponnut. Tuletko sinä minulle vaimoksi? Mitä helvetti? Höpö. Me ei sitten vissiin mennä naimisiin. Et voi olla tosissas. Ja sähän lähdet. Ismo, lopeta! Mitä taito? Mä rakastan sua, Seppo. Seppo. Sä oot kyllä yksi hulluimmista mun tuntemistani ihmisistä. Mä en aio lähteä yhtään mihinkään. Et voi olla tosissas. Se on sinä, joka täältä häipyy. Mitä helkkaria? Aivan hyvin tän kuulemma saa vaihdetuksi. Lukkoseppä sarjottaa uutta lukkoa tuolla sisällä. Mä en aio lähteä yhtään mihinkään. Höpö. Se on sinä, joka täältä häipyy. Mitä helvetti? Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Nyt saa avata. Muutako me tonne takahuoneeseen vai? Ismo, lopeta! No ei kai. Mitä helkkaria? Mitä taito? Mullekin housut puolitankoon ja pipo silmille. Ja Rahantuloa ei voi estää! no ei kai. Oi perhon! No! Mitä helvetti?